Tässä on kotimainen Norgardin pikkukuormain, joka on tällä hetkellä markkinoiden varmasti paras mahdollinen ajettavuudeltaan runko-ohjattava peli. Ja oikeastaan millä lailla se niin kuin poikkeaa markkinoilla muissa olevissa, niin tämä runkonivel on täällä edessä. Eli se tekee siitä huomattavasti ketterämmän ajaa. Ja sitten se, että runkonivel on myös oskiloiva, eli epätasaisilla pihamailla tai tämmöisillä ajettaessa, niin se joustaa tuo runkonivel. Sitten tästä on tullut tämä uutuusmalli, on nyt tämä suorapuominen, eli yhdellä puomilla, joka on zoomilla sitten, että se nousee jopa sinne 2,8 metrin kauha alapinta. Ja sitten yleensä rakenteet, niin tämä on teräsrakenteinen kauttaaltaan, eli on ihan puhtaasti työkäyttöön tarkoitettu vehe, että siinä ei ole rikkoutuvia muoviosia mitään. Sitten meillä on nämä APT Yellow Line trukit. Tässä nyt on pienimmästä päästä 1800 dieselirukki, jolla on nostokyky sinne 4,8 metriin. Ja tästähän löytyy sitten sähkö sekä kaasurukit sitten myöskin ihan samalla lailla, mutta isoin kokoluokka varmasti on semmoinen 17-18 tonnia, mitä tästä löytyy niin kuin painoluokaltaan oleva trukki. Ja voin sanoa, että hintaluokaltaan niin ihan ylivertainen markkinoilla tällä hetkellä on tämä APT Yellow Line rukki. Ja näitä vuodesta 2006 on tuotu maahan ja tällä hetkellä semmoinen reilu 600 kappaletta on tyytyväisiä käyttäjiä tällä APT Yellow Linella. Mutta ei mitään, tervetuloa koeajamaan. No, miltä se tuntui nyt pyöritellä? No tosiaan ensimmäistä kertaa ajoin, niin yllättävän helppoa oli tuo ajaminen. Mitä sä oot mieltä, jos oikein konekuski olisi vastassa, niin pesisitkö? Kyllä varmasti, eiköhän lähetä viivalle. No, miltä se tuntui nyt Yellow Linein rukki pyöritellä? No kuulen ihan simppeliä näin ensikertalaiselle, että ei siinä. Näkyy sen verran hyvin APT Yellow Linein taittuvaa, että ootko ihan ajatellut rukkikuski uraa? No mikä jottei, jos hinnasta sovitaan.